saatiin tänne aivan loistavaa. Kiva, että pääsit tulemaan. Ja tuosta vähän kohta kysellä Miron. Kauan sä oot harrastanut lätkää? Varmaan joku 14 vuotta suunnilleen on harrastanut. Okei. Onks Finliigaa kiva pelaa? Miksi? On tosi kiva pelaa. Se on niin hyvä puolustaja ja hyvä kokoinen, että se helpottaa omassa päässä aika paljon. Mikä sun lempilätkäjoukkue on NHL:stä? No kyllä se varmaan Dallas on nykyään, mutta kyllä pienempänä oli Detroit. Mä oon aina ajanut, missä sä oot ollut ihan pienestä pitää. Mä oon Miro nähnyt kuitenkin ihan pienestä pojasta lähtien. Niin sulla on ollut aina hemmetin hyvä pelikäsitys. Onko sä jotenkin treenannut myös? No kyllä, totta kai keskittyy niinku treeneissä ja jos käy ulkoja, niin kaikkiin noihin syöttöihin ja tollasia. Et kyllä sitä kautta varmaan sit kehittyykin. Et kyllä mä luulen, että niinku siitä se on ainakin lähtenyt, että aina vaan keskittyy täysin ja koittaa antaa se parhaan mahdollisen syötön voi, niin kyllä se sitä kautta. Mikä on kovin liigajoukkue? Kyllä se IFK on. Olit sä innokas käymään treeneissä meidän ikäisenä? Olin aika innokas. Aina oli kiva mennä hallille. Kyllä sit kannattaa nauttia. Onko sulla ollut lempiä? On vieläkin itse asiassa 2 koiraa. Mikä sun valmentajan nimi on? Ari-Pekka Selin on nyt tällä hetkellä. No niin, nyt tulee kovat. Niin. Kuka on sun esikuva NHL:ssä? Varmaan Erik Karlsson niin tällä hetkellä. Kiitos haastattelusta. Mikä on sun pelipaikka? Puolustaja. Paljon sä oot tehnyt tällä kaudella? Tällä kaudella on kaksi tehty. Ja kuinka monta mailaa sä oot rikkonut viime kaudella? Viime kaudella, paljonkohan olisi mennyt? Varmaan joku vähän alle 20. Miten sä kommunikoit maalivahdin kanssa kentällä? No kyllä niin kuin paljon käytän puhetta ja just jos Veskakin käyttää puhetta, niin helpottaa tosi paljon. Treenaat sä myös harkkojen ulkopuolella? Joo, kyllä mä aika paljon koitan niin kuin omatoimistakin tehdä treenien lisäksi. Missä joukkueessa sä pelasit meidän ikäisenä? Bluesissa pelasin silloin. Kuka on sun paras kaveri IFK:sta? Kukakohan olisi? Ehkä Juha Jääskä on paras kaveri. Okei, kiitos. Oot sä ikinä kokeillut olla veska ja miten se meni, jos oot kokeillut? Oon itse asiassa pienempänä ollut ja kyllä olisi voinut paremminkin mennä. Ei ehkä ollut mun paikka. Miksi sä valitsit just lätkän tai nyt sä aloitit sen? No pienen kävin ulkojäällä aika paljon ja sit siellä varmaan tykästyin niinku siihen niin paljon, että halusin mennä jengiin kokeilemaan. Mikä on kivoita pelissä? Kyllä varmaan maalinteko. Oot sä pelannut puumailalla? Joo, pienen pelasin puumailla. Mikä sun lempparimaila on? No nyt on CSM:llä pelannut ja kyllä varmaan joku CSM-mailasta on niinku lemppari. Mitä sä syöt ennen peliä ja pelin jälkeen? No Yleensä. ennen peliä yleensä pastaa ja sit pelin jälkeen vaihtelee aika paljon. Oot sä joskus pelannut jääpalloa? En oo itse asiassa jääpalloa, en oo ikin pelannut. Mikä on sun pahin loukkaantuminen, mikä sulle on tullut sen uran aikana? Mulla ei mitään kauhean pahoja ollut, mutta varmaan olkapää kun meni AC-nivelle, niin se on varmaan niinku pisimmissä ollut pois. Milloin se meni? Se meni Aan kaudella silloin pari vuotta sitten. Miten sä sait hyvän pelisilmän? Miten sä treenasit sitä? No kyllä just keskittyy aina noihin syöttöihin ja kaikkiin, niin kyllä sitä kautta varmaan niinku kehittyy. Niin on. Jos IFK ei lasketa, niin mikä on sitten kovin jengi? Tappara on aika paha. Onks Pori Ässät kova jengi? On nekin ihan hyvä. No, tykkäät sä niistä? En mä kauheasti tykkää. Onks sulla lempinimeä? No ei mitään, Heiska tai Hessu yleensä niitä käytetään. Okei. Onks Ari Hirvonen hyvä tyyppi? On tosi hyvä. Kuka on sun lempijääkiekkopelaaja? Varmaan Pavel Datsuko.
lemppari. Minkä takia? No mä tykkään, kun niin hyvä pelikäsitys ja hyvät kädet. Varmaan sen takia tykkään. Kuka sun valmentaja oli pienenä? No, Juha Ikonen oli aika kauan ja sitten oli Juha Ylönen oli ja ketäs muita. No Hifkis oli, Kalto oli ja sit on niitä aika paljon ollut. Mä olin Selekteessä oltu joskus. Mitä sä teet aina kesäisin? No treenaan ja sit friendien kanssa hengailen vaan. Et ihan rennosti otan ja treenaan siinä. Ja vielä lopuksi Miro Heiskanen jakaa innokkaille faneille nimikirjoituksia.